Kotka-Hamina-seutu on jatkuvasti valtakunnallisten yritysbarometrien häntäpäässä. Mikä meissä mättää? Onko tilanne todellakin niin huono kuin tutkimukset osoittavat? Samaan aikaan, kun mepitelemme barometrien häntäpäätä, Seinäjoki paistattelee tutkimusten kärjessä. Ei auta kuin kutsua apuun Suomen parhaat, eli Seinäjoki. Tässä he ovat. Ossi Viljanen, Seinäjoen yrittäjien puheenjohtaja. Sanna Männikkö, Into Seinäjoen markkinointi- ja viestintäpäällikkö. Liisa Seppälä, Pöyröt-sarjakuvan piirtäjä ja Avot Design Oy:n yrittäjä. Tässä jaksossa seinäjokelaiset tutustuvat Pyhtäällä sijaitsevaan parturikampaamo Hairsmileen, jonka oppaana toimii yrittäjä Kati Almgren. Hairsmile on pyhtääläinen parturikampaamo, joka on toiminut vuodesta 2016. Tervetuloa Hairsmileen! Hei! Moi! Terve! Tulla. Moi! Moikka! Ossi. Moikka! Terve. Joo, hei! Mulla on tossa asiakas, niin mennään peremmälle katsomaan. Joo. Mullähän laitetaan tässä kiharoitani. Voidaanko me istua no niin, vaikka? Ossi, nyt kato silmä hyvä. Tarkkana. Niin, haluatte sitten sit kokeilla kans? Mä voin ehdottomasti. Mä voin tällä kertaa jättää välissä, mä seuraan mallioppimista. Okei. Okay. Miten kauan sä oot ollut yrittäjänä? 20 vuotta. Oho. Onko tasan 20 vuotta vai? No itse asiassa joo. Mä oon valmistunut ammattikoulusta 2001. Ja siitä mä lähdin suoraan niin kuin yrittäjäksi. Ootko sä sitten saanut apua kunnalta ja kehitysyhtiöltä sun yrittäjyyteen? No joo, siis korona-aikana saatiin koronatukea yksinyrittäjän. Ja sitten tietysti kursorilla esimerkiksi niin tosi paljon koulutuksia, näitä hakukone- ja Google-käytön, niin että sieltä kautta, niin kun, että miten sai niin kun nettiin näkyvyyden. Se on varmaan sun alalla tosi tärkeää. No se on, ja joo. Siis nimenomaan just se, että tänä päivänä sekin, että sä pystyt markkinoimaan itseäsi mun alalla vielä tosi hyvin tällä kuvilla. Mm. Että tämähän kertoo paljon enemmän, että mä laitan kuvan valmiista työstä, kuin se, että mä kerron, että mä oon parturikampaaja Pyhtäältä. No minkälaista yrittäjyys on nimenomaan tässä alueella Pyhtäällä ja tässä? Kyllä mä oon tykännyt. Täällä on kuitenkin pien paikkakunta. Ja meillä Pyhtäällä on tietysti se hyvä, että meillä on tuolla hallinnon puolella ihmisiä, jotka on päättänyt, että nyt kuunnellaan myös pienyrittäjiä. Okay. Eli on iso vaikutus siihen, että saadaan ääni kuuluville ja meidät otetaan huomioon. Kuinka sitten yrittäjien yhteistyö? Et meidän alueella se taas on ihan luontaista, mutta jotenkin täällä tuntuu sillä, että täällä ehkä se ei ole niin vahvaa. Ei se varmaan ole. Mutta mä uskon nyt niin kuin tosi vahvasti ja olen itse yrittänyt myös niin kuin ajaa sitä asiaa niin, että et kun ei yrittäjät, että ei munkaan kollegat ole mun kilpailijoita. Toki ne on sitä, mutta ne on myös mun työkavereita. Ei aina mietittäisi, että vitsi, tuolla on tollainen ja mulla ei ole, vaan osattaisi ajatella, että hienoa, kun sä oot tavoittanut tai saavuttanut tollaisen. Että kohti mäkin haluan mennä. Tämä koko seutukunta pärjää aika huonosti näissä valtakunnallisissa yritysbarometreissa. Mitä sä luulet, mistä se voisi johtua? No, en mä kyllä oikeastaan tiedä, koska mä kattelin tuossa Pyhtään lukemia tällaisessa samassa, niin me ollaan pärjätty tosi hyvin. Elikkä? Meillä on 2020 kesällä maakunnan kokonaisarvosanassa ollut 3,25, kun maakunnan keskiarvo oli 2,69. Joo. Ja okay. Koko maan keskiarvo oli 2,97. Ja piikkipaikka oli 3,2. Kenellä se oli? Se oli jossain Etelä-Pohjanmaalla. Joo, mutta että siis... Mistä tämä voi johtua? Mistä sun mielestä? Eli onko pienuus? Onko pienuus? No niin, en mä tiedä, onko se sitten se alle 10 000, niin sitten tavallaan siellä myös käydään keskustelua keskenään, että hei, oothan sä vastannut siihen, koska mä en tiedä, vastataanko niihin. Joo, se vastausprosentti on pieni niin. Ja sitä pitäisi nostaa. No Pyhtäällä on hyvä maine ja näin. Miten sä ajattelet sitten sen, että kuinka tärkeää se on, että tämä koko alue menestyisi näissä kyselyissä? Äärettömän ihanaa, että pärjätään täällä ja ihmiset vastaa täällä, mutta onhan se, niin kuin sanoit, ihan todella tärkeää olisi, että se kokonaisuuskuva tulisi ihmisille julki, eikä vaan se, että miten me täällä pienessä Pyhtäässä.
Nyt sulla olisi mahtava tilaisuus haastaa kaikki tämän alueen yritykset sitten äänestämään esimerkiksi tämän kevään yritysbarometrissa. Kyllä. Se on ihan totta. Että Pyhtää on nyt niin kuin sun niin mielestä siellä paras teistä. Kyllä. Niin mikä sijoitus, puhuu. Mikä sijoitus, ykkössija on vähän haastava, mutta mikä sija niin kuin sieltä ykkösestä sinne 24 tai kumpi meistä haastakaa tässä? Mikä sija olisi sun mielestä teille sopiva siinä seuraavassa yritysbarometrissa? No tietenkin ykkönen. Eli te haastatte, sä lähdet heti ykkösen sijaan. Aina pitää olla tavoitteet ja jos ei niitä ole, niin niitä kohti on vaikea päästä. Pyhtäällä siis yritysilmapiiri ihan huipussaan jo. Kyllä, 325. Joo, eli siitä ei ole kiinni, mutta miten se saataisiin nyt tästä leviämään sitten tähän niin, miten saadaan koko alueet rossaamaan? Niin, kehomaan vähän jeniä ja vähän kehomaan itseänsäkin siinä samalla. Jotenkin se yhteisöllisyyden rakentaminen tänne pitää saada istutettua. Ehkä se on yksi meidän homma.